Missä se on? Mikä vittu? Missä? Siinä. Vieressäni! Mulla loppuu ammukset! Ei tota ollut ennen. Missä ne on? Tuolla kauempana. Jos saat mulle piettyy hetken aikaa niin pienen tauon, niin mä craftaan itselläni vähän aikaa. Mä yhden tartuntapommin. Se Se taisi tulla viereen. ei oo vielä. Mut en mä saa heitettyä noin kauas pommia. Mene. Tule. Ei mennyt. Ei vittu! Saaks sä sen yhden tapettua? Hei! Jouskari! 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 Missä? Se toinen on. Mihin nää meni? Mihin nää meni? Yksi toinen meni tonne, mutta mihin se toinen, jolla oli enemmän niitä lonkeroita? Se Irkasa juoksi tänne päin. On tuolla. Toinen on tuolla. Mutta missä se Irkasa on? Mihin se ihrakasa meni? Tää kuoli nyt ja tää toinen tänne. Kiva, mihin se ihrakasa? Skinataan tää, saadaan tästä äkkiä ne rahat. Joo. Saadaan armoria. Selvitetään sitten mihin se ihrakasa lähti. No yhdessä vaiheessa mulla on niitä Päästään jotain ammuksia. Aulikko. Tätä ei tee. Pattereita. Mikähän täällä on? Onko täällä jotain? Vittu se ihrakasa meni! Minä en tiedä. No, palataan vähän taaksepäin, katsotaan mitä tuossa toisessa suunnassa. Löytyykö? Missä se? Mihin se meni? Ate! Mä tarvin sun apuus! En mä näe sitä. Noi! Valo! Noin! Kiinni! Varo! Paks! Naks! Vittu kai se nyt... Mihin se vittu mä en näe mitään? Se on vieressä. Nää vittu karkuu. Koo! Takaisin. Se on jumissa tuossa. Mä kuolen kohta. Et kuole. Mua vaan mietitään, mihin se ihrakasa ehti lähteä. En mä tiedä. Kyllä mä en oo ihan varma, mä taisin ehkä hetki sitten kuulla sen. Joo, en oo yhtään väärässä. Se on mukavaa, kun ei oo väärässä ikinä. Mä otan jouskari. Auto! Mä tulen!
hypi tänne! Et hypi tänne! Missä meni? Jätä mun valoa. Se onko se täällä? Se onko se tuonne? Tähän kuoli tää. Skinnata tää äkki. Heti. Joo, nyt. Hei! Mitä tää tekee? Ei! Skinnaa saatana! Saan ei. Mä otan tästä äkkiä näitä pattereita ja muuta vastaavaa. Ota. Vai siis sä ei varo ottaa ne jo. Kai en mä tiiä. Mihin? Miten ne tosta on päässyt? Ihan sama. Ei kuulu vielä. Ja mä kuolin. Tyhjää tää on. Oota. Perseessä. En mä halua sen persettä skinnata. No niin. Ihan sama. No niin, jännityy nyt. Ja paljon tästäkin sitten saa. Please, paljon. 2! Varmaan tiettyyn vaikeusasteen sais enemmän, mut... Tää on vaikee selviytyminen. Jep. Vittu tää on kyllä. Ei tää mitään helppoa oo. Joo, ei oo enää. Täällä on joku. Hakkaa se vaan. Mutta se ei missattu takapäin yhtään mitään. Kun se tonne... Pidä muuten varaa. Siis oikein muista tässä saattaa tulla niiden maan alta niitä yhtiötyyppejä. Jos tää on se kohta. Toi. Noniin. Ei oota. Missä? Molotovi, kyllä. Näytä valoa. Tai itse mä... Näytä. Näin. Hyvä, sytytän tää. Se ottaa taskulampu ite kätteen uudestaan. Nyt hyvä. Se palaa. Pistän uudestaan päälle. Juoksee! On minun kimpussa. Oho. Vittu! Ei mitään. Ajattelin hakat sitä, mutta ehdeit heittää. Ei vittu! Kuoli. Ai että. Noniin. Noniin. Nyt. Vittu. Pitää vähän syödä taas, että jätkä ihan. Tuolla olisi vauvoja. Tapetaan ne ensin. En mä viitä tohon vittu sätkimään vittu lisää. Joko te menette naimisiin? Ei vielä. Mitä? Miten ei voi pitää paikkaansa? Koska sä menet? En vielä. Sulla oli ne häät jo tiedossa. Vittu, en oo menossa. Ei jaa. Vittu, mä oon vielä ikisiikku, kun menisin kyseisen naisen kanssa naimisiin. Mihin sä menit? Sun peräs. Niin? Jatka vaan lähti vähän myöhemmin. Joo. Niin mitä? Joo, nyt mä tiedän mihin me tultiin. Toi pätkäsy ei ollut hyvä. Se on latalles. Ah. Tai nyt ei latailee tätä mitä. Varmaan muista tämän. Avaruusalus. Tai tää mihin meni ihan vitusti tää pätkä. Me luultiin, että tää oli joku ihan vittu iso monsteri ja... Jep.
Mä en tiedä miten nää on saanut naulattua nää puut tähän metalliin kiinni. Se on taitolaji. Alla. Asiallista. Nyt mä joudun. Pitää. Jees. Tuossa. Mikä täällä pitäisi jossain. A few moments later. Vittu mä olisin ainakin huutausin vittu pyöräilijällä. Häh? Vittu mä avasin mikki vahingossa. Siis Saatana pyöräilijä, saatana! kihlattuni kävi kävelemässä. Ei pitkää pötkiä, kun pyöräilijä tuli mutas ties pitkin ja kääntyi oikealle ja kihlattuna. Eli siinä eikä nähnyt se pyöräilijä sitä ja pamatti suoraan päin. Asiallista. Joo, mun pyöräilää kuuluu väistää sua. Vittu, olisinpa ollut mukaan, mä olisin huutanut siellä. Kun siitä ei kaukaa, niin siinä on ihan pyörätie tarkoitettu pyöräilijälle. Mm. Ja se meni kävelytie. Häh? Tuo tuli sit se videolle. Tuku käyttää kävelijöitä. Kävelytie. Niin siellä päin niitä on, täällä päin ei oo. Kaikilla on vaan kävelykäytävä vai miksi sitä kutsuttiinkaan. Kävelytie. Vittu. Ihan sama. Missä se on? Jatko jo. Joo, mut siis mä etin sitä... Asua vai? Sitä. Ei. Vaan sitä vitu, missä kiivetään ylös. Naru. Missä naru on? Tää. No. Missä naru on? Mikä? Siis se ei josta mennä ylöspäin vai? Ei. No siis, siellähän se on siellä ylhäällä siinä lähellä Kallion kelkettä. Mullakin meni hetki aikaa etsiä sitä. Ja vittu. Tossa! Ihan tommonen musta ja... Rasisti. Ei kun tää oli, kun täällä ei oikein näe. Miksei tää voi olla vaikka joku sininen tää naru, että näkis? Tai Sellainen, keltainen, mikä mitä ne työmaalla yleensä on. Ei keltainen, sininen. Se kestää paremmin kuin keltainen naru. Onko sillä värillä jotain merkitystä? Ei, mut se sininen on kestävämpi aina. How the fuck? Ei minä tiedä! Mä teen vaan nippusiteissä, että musta kestää enemmän. Se on tarkoitettu niinku ulkokäyttöön ja pakka silleen kovin lämpöihin. Kaikki nippusitet on paras, kun siinä saa auto-osia kiinni. Jep. Mä tuun vetäsee sua tää saatana lämpökepillä. Tekee vaan mieli vetä sua täältä. Kiitti. Ole hyvä! Pitää suoraan taseriäkään alkaa käyttää taktisemmin. Pitäis. Se vaan, että mä rupesin pelaa sitä kännispäitä joku päivä. Ei kun vittu vähän ole koko pelikertaa, mä pelasin se kännis. No ihmekkä, että sä olit ihan sekaisin koko ajan. Ei se mun kertaakaan ollut siinä selvispäitä. Olko nää mennä ensin tonne? No ne on ihan pieni ehdotus vaan. En käynyt täällä tosiaan aikaisemmin. Otetaan mun lämpökäpi. Minkä mä lämmitän. Joo. Oi saatana!
Apolokkaa. Mihin se meni? Lokka. Noin. No skinnataan heti vaan. Jop. Mulla oli taustalla tenttupäivä. Päivä. Ikeni. Päivä. On lisää. Oli tumma ja... Eiku miten se meni? Päivä. Vittu en mä muista miten se meni se yhdessä vitu ohjaamassa. Joo mä tuun takas. Niin. Ai vittu se oli kuollut. Eikö sä näe, kun se ei liikkunut varaa puolen minuuttia senttiäkään? Mä hakkasin vaan sitä. Se piti tappaa. Tää tenttupäivä on mulle ihan mahtava, kun en päädy koskaan naimisiin. Perfect! Kyllä sä päädyt miehekaa. Niin? Joo. Mä tulin juomaan, enkä naima. On ihan mahtava biisi. Niin vittu se on mahtava biisi. Mä tuli juomaan enkä naimaan. Älä mene mun läpi. Mene nyt! Ja se menee. Mä tuun sun perseestä läpi! Mä pistän Oppenheimerin soimaan taustalla. Vittu se oli hyvä. Sä oot tullut vielä. Just tulossa. Vaan näet mun tölkin avaajalla. Turpakki! Siinä lukee tölkin avaaja, niin miksei sitä voi käyttää? Mä menin jo. No, Tässä on liuku. Mä luulin, että se on vaan sellainen perustaso, mutta tää on liuku. Tuu perässä. näköjään. Mulla on tää taskulamppu vieläkin. Oma. Vittu tää on pitkä. Äkkiä vedetään se keittoa, niin mä saan vähän aksepoveria ja sitten mä saan vähän ruokaa. Eikö se Kelvini erikoisen? Mä teen peruslihakeita. Okay. Ja tuolla on lisää noita perseenreikiä. Tulis. Antaako niittoa? Tossa vaan näkyy yksi. Hei! Älä vielä mene. Meni jo. Älä minua Mä aloitan nopea taserin autossa. Missä se on? Näytä 3! Mä menen sittenkin takas ylös. Hypi vaan siitä ylös. Oh. Se ei oo koskaan ehkä... Ihmettä sä et kuollu. Missä mulla on se kassa? Ai missä ne on? Okei, mä menetin tossa aika paljon arvoa, tyhmä juttu. Okei, se ei toi. Vittu mä kuolin.
Se vähän niinku vetäs mut aika nopsaa. Mutta toi pääkallo nousee aika nopeasti. Tää varmaan kerkee mua revaa. Ehkä. No, nyt se kerkäs. Miten jumalauta sä teit se? Tekemällä. Siis, mulla oli se maksimis jo. What the fuck? Päättää siinä. Ei! Asiallista. Niitä ei ehkä pitäisi skinnata tää vaan. Joo. Mitä ei pitäisi ehkä olla yhtään se enempää mitä nyt on ollut. Otais jossain vaiheessa lopettaa. Hui Stop! sakeli! Noin. Heti, oota. Mä nyt ja nyt. Mä skinnaan. Toi. Tommoinen taktiikka pitäis olla, joka toinen lyönti osuu ja joka toinen lyönti on muu. Kyllä. Silloin se yrittää aina lyödä toista ja sitten kun toinen perääntyy, niin varmaan hakkaa napua. Uudestaan. Eteen kun sä heiluta hirveesti. Vittu se kerran testattiin ja mä juoksin ja... Siinä meni kaikki mun armorit silloin. Täällä oli ainoastaan tuo yksi kivi, josta pääsi sinne. Kivi, siis tämä sähköosa. Mikä onko artefakti? Vieläkään ei vittu mitään tietoa mitä täällä tehdään. Sieltäkö? Onks ihan varma? Mie. Onks sie Hyvä. varmaa? Itte sie veli sit selität. Jos mie oon, niin siekin oot. Vitun sie. Mistä vitun murteesta toi siemiete tulee? Turun murro, jos oikein muista. Onks se vittu? Onks se? Tai Etelä-Pohjanmaa. Siete. Ei mulla oo panoksia. Joo, se pyssy. Hei, mulla on keihäs. Se taitaa kuolla siitä ykkösestä. Joo, se kuoli siitä ykkösestä. Ja ei ollut muuten vissiin ainutkaan. Se ei kuollut siihen, vaikka mä heitin sitä päähän keihällä. Missä? Kuoli. Kato ampu. Kattos. Pistooliammuksen asiallista. Mutta aika vittumaisesti. Yksi laati per laatikko. Se oli välillä semmoista. Niin täällä on tää sohvasankari. Mistä me silloin joskus aikoinaan puhuttiin. Sohvasankari. Sofaa. Sofaa! Okei, nyt mä oon ulkona.